Kahden mosasauruksen melkein hampurilaispalaksi. Onks vielä ketä? Next thing is coming for you. You're going to be my next luggage. Aha, ei ollut ainoa. Syys the control room. New item has been added. Aqua grenade. The most powerful underwater weapon fires a small torpedoes capable of destroying hard materials. Sounds good. Magasine. Onks se oikeesti noin vähän paukkuja? Ei oo kauaa. Tools. Mikä sinne? Recovery. No, on mennyt tosiaan kuvara. Save. Yes. As always, we'll conduct preventive maintenance by assigning labor tasks. Bob will be in charge of the third energy reactor itself. Alec will be in charge of checking the water circulation system. As in previous years, for the safety of the mechanics, during the maintenance work, make sure to close the shutters for the cooling aqueducts. Alec will unplug the plug, which allows control of the shutter and keep it until Bob is done. Bob! Checking the reactor. Other day there was an explosion in the water circulation chamber. This explosion caused a crack in one of the concrete columns. One more explosion would have probably destroyed it. Remember to repair that as well. Alright. Okay. It's a control terminal for the operating the aqueduct shutters, which lead to the
third energy generator. Will you operate it? To operate control panel, you need the shutter control plug. Ja arvaapa Oaksbeestä. So thanks for the info. No niin. Nyt meillä on saatana kanuna. Hei! Ois ollu kyllähän perheessä tuolla se joku käynyt päällä. Anyone? Eat shit! Anyone else? Vittu! Ei! Oli liiankin lähellä. Transport passageway. Anyone here? I'm... It's a control terminal for the water circulation near the third energy reactor. It seems to be working normally. There is no need to operate it. Nice try. Päästäis mut on... Ei! Tämä ei millään yrittämään. Nope! It's a small elevator used construction to operate if it you need to resume power. Jee, kiva. Miksi mikään voi toimia? Ei tullu kompoi yhtään. Mulla on harmi. Mennään, nyt tulee joku ovelta. Anyone? What was that sound? Vieläkö tulee? Mykävä tuo! Niin siis... Me käydään... siellä. No joo, ei se ollut ketään. Okei. Homo! Säikähi.
Käy kohta hakemassa toi tost. No! Missä nyt mennä tullut? Seinän läpi? Okei. Eli ei tonne suuntaansa. We cannot carry any more items. Mikä toi oli? Recovery. Kyllä meillä on yksi AS-paketti, heitä pois. Yes. Jos katto. Mikä toi? Inside cooling aqueducts. Okei, täällä on talletuspaikka, hienoo. Mäkä sinne... Charge. Onne sitä saa rahaa, niin... Ei ole mikään häke. Vähän talletetaan ja jatketaan kohti. Ei helvetti. No niin. Moro. Sitten lähdettiin jatkaa vähän matkaa. Will you operate the elevator? Oh yes, I will. There's a shutter for the close waterways. You can hear the low sound of machines, but it doesn't seem like machines are stopping. Okei. Okay. Tänne ei siis pitänyt tulla vielä. Oho. Mä mietin tässä huoneessa vissiin tehdä jotain. Vissiin! Kun joku imee kohta jonkun tissiin. Kohta se tulee merilehmä. Se saa meikä torpedost. Bungee! En olisi halunnutkaan kantaa. Okei, katsotaan se. Käydään täällä suunnassa. Ei oo mitään mielenkiintoista. Sillähän tuo hajosi helposti. Ha. I'm so genius. Wow! Eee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 e
Mikä tuossa on? On the wall, the terminals offers the extinct point service. The keycard is gone. It could be that swimming reptile destroyed it. Niin. Kiva, kun tuo olisi checkpointi. No damage bonus. Oh yeah. Anyone? The
power of the terminal small elevator used for construction. Will you turn the power for the elevators? Oh yes. Leap. Has resumed. Thank you. No! Got you, bitch. Hey, Joe, but right here. Hello, Edward. Hopla. Each terminal which periodically records data for water temperature, water quality, and other useful data. Let's back up a little bit. They are tools used in underwater application. Somebody was probably checking wear and tear of the parts. Obviously. Bob! Are you okay, Bob? You got the plug. Oh yeah! Oli sitä nyt se on. Anyone else feel like taking a bite? Dead from below. No! Miks? Vähän homotemppu. Ilmoitti vasta sitten, kun soitus vieressä. Sit läks vasta se ääni. Yhtä paskamaisempi temppu, niin kuin osa keksi. Ammuksia lisää. Niin nopea talleitus. Mutta me en kyllä luota näihin talletushuoneisiin ikään näissä vesipaikoissa. Item, key item, plug. Blep. Will you operate it? Oh yes. No niin. Blip. Machine cooling accurate. The shutters are open. No niin. Anyone else? I'm getting the hang of this. Thank you.
Me haluu pois täältä. Let's operate this. This way. Ei sentään tullu vielä ketään, hyvä. Tuleeks nyt? Ei vielä aika. Okei, odotit, että me tuun lähemmäs sitä kuvareunaa. Tää mikä ruukku. Ihan viime tinkaa meni toikin. Hei! Nice! Inside cooling aqueduct. Alright. Onks meillä ammukset täysissä? Ja pikainen talletus. Ja otetaan huikka! Ettei kurkku kuivahda. Jotta voin höpistä teille. Samalla kun... menen tämmöses Big Daddy -puvus täällä. Kynnys. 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 Unohtuu hyppynappula. Yeah, keycard. You got the city keycard. The pipe of the oxygen supply has been cut off or chewed off from the back of this diving suit. Joko se on Bob tai Kyle? Ja mikäs täältä löytyy? You have found the dinofile. Plesiosaurus. Eiks nää oli just ne, mitä me ammuttiin siellä pihalla konepistolle? Okei. Okay. Avoid getting into the water. But we happen to be under it. Third energy reactor. Mhm. Well, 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 what's this then? Reactor. And what the fuck is that sound? Niinpä tietysti. Miks? Warning. The third energy reactor has been damaged. Uh-huh. Nice. Switching to emergency power. Areas will be blocked to prevent explosions. Alright. Forcefield, et pääse ulos karku. Uh-huh. Mistäs päin mennä nyt tulle? Ja seuraavaksi tuut siitä suunnasta. Todennäköisesti.
Tällä kertaa me on varautunut siihen. Nyt se tulee takas tuot suunnasta. Kuulisin. Kymppitonni. Boom! The water current is presently normal. Deactivating defense mode. Nice! Let's get the fuck out of here. Hyp! No, ei! Yes, I will take the medium medkit. Tasohyppely veden alla, miettikää. No. Oisitko kiltti ja hyppäisit sitä satanaan kävyn ylitte? Siit niin... Thanks. No emme tommosia halua. Rescue kitti olisiko... Ihem. Recovery. Käytetään yks tommonen puistus ja otetaan mukaan. Ja... Olihan se best, joo. Hyplee! Hyplee! Noni, ja sitten... Last jump! Hyp! Nyt jos me pääsen pois tänne, oho. No niitähän nyt on paljon. It's an elevator panel. Will you operate the panel? Yes. You can go to the surface. Will you operate the elevator? Yes. Kyllä, ihmeessä. Yes, hienoa. Elikkä nyt selviydyttiin sieltä satanan reaktorista ja kaikki merilehmistä ja... En kyllä tiedä, miksi tota yhtä sanois joku jättikohden merimammutti. Okei, heavy machine gun, niin tän kans se niinku, tää on one handy ase. Mikäs näin täällä pitää? Okei. Welcome back. How's the water? I don't recommend the diving in this resort. Twat. Hey, this is David. Is anyone there? Answer me, over. I knew you were alive. Yo, Dylan, I found survivors here. Really? We're about to give up. Where are you? David! David! Edward City? That's not far from here. Let's go! Let's go. Regina used the city key card and must hurry to Edward City. Okei. Okay. Eikö nyt päästä pelaa Mr. Twatilla? Herra Twat! Mr. Twat Dildo! Vai joku Dylan. Dylan. But I will call him Twat Dildo. New item has been added. Halleluja! Chain mine. Moottorimiina. Eiku, ketjumiina. Anti-tank rifle. Oho! Penetrates through almost anything. The recoil is so tremendous you need to have... You'll have to stop.
and fire. Okei. No, hikkisen vähän paukkuisen kyllä menee. Ostetaan 50 lisää. Any tools? Lightweight armor. No, arvaa vaan säästinkö sitä rahaa? In. Nyt otetaan kyllä saman tien käyttöön toi. Vittu kauhea jäätävä tykki. Joo, tää tähän talletus. No niin, ja tästä jatketaan sitten. Päästä näkemään vähän järemmän tykin käyttöön. Moro.